Kuusamon Kerhokylän pohjoisen suojelusuunnitelma valmistettiin vuonna 2014. Eli sen tekeminen aloitettiin 24 vuoden alusta, eli se on kokonaisuudessaan tämän valtuustokauden aikana ollut työn alla ja valmistunut. Ja tässä vaiheessa haluaisin tämän meidän päätöksenteon pohjaksi vähän esitellä sitä, että mihin tämä suojelusuunnitelman teko perustuu lain näkökulmasta ja mitä sillä on tarkoitus saattaa. Kerhokylän pohjavesialue Kuusamossa on poikkeuksellisen suuri, lähes 43,4 kilometriä laaja alue. Ja kuten tästä kartasta näette, sen sijainti on hyvin keskeinen. Se sijaitsee tässä Kuusamon juuan asutulla alueella ja alueella, missä on paljon elinkeinotoimintaa ja monia erilaisia toimintoja, jotka voivat muodostaa riskin pohjaveden laadulle. Ja koska tämä on myös vedenhankin kannalta erittäin tärkeä alue, täällä on lähes 10 vedenottamoa, niin sen takia tämä on luokiteltu valtakunnallisesti korkean riskitalouden joukkoon, vaikka mitään pahoitapauksia täällä ei joskus ole ollut, mutta tästä laajasta toiminnasta johtuen riski on korkea. No, tämän suojelusuunnitelman tarkoitus niin kuin lain perusteella on suojella pohjavesiä ja vedenhankintaa sillä tavalla, että samaan aikaan ei tarpeettomasti rajoiteta muuta maankäyttöä. Eli pyritään yhteensovittamaan maankäyttö, maankäytön eri muodot ja pohjaveden säilyminen käyttökelpoisena. Ja tämä suunnitelma on luonteeltaan selvitys ja ohje, jota on vakava tarkoitus hyödyntää maankäytön suunnittelussa ja viranomaisvalvonnassa. Ja kun käsitellään erilaisia lupahakemuksia, ympäristölupahakemuksia ja ympäristölupahakemuksia ja ilmoituksia. Näitä tämmöisiä ilmoituksia tehdään esimerkiksi ojituksiin, luoppauksiin liittyen, maatalouden lannoituksiin, lannan patterointiin liittyen. Ja yksi suuri käyttötarkoitus tai tärkeä käyttötarkoitus on maa-ainesluvituksen lupaharkinta. Eli tietenkin maa-ainesten otto pyritään järjestämään sillä tavalla, että siitä olisi, että se ei uhkaisi pohjaveden laatua. No, tämä nyt teillä käsillä oleva suunnitelma on laadittu vuonna 2014 ja se pohjautuu vuonna 2003 laadittuun aivan ensimmäiseen suunnitelmaan. Eli se on sen ensimmäisen suunnitelman päivitys. Ja aikanaan kun tämä valmistui, niin se on pidetty kuntalaisten nähtävillä, kuulutettu ilmoitustaululla. Ja sen laatimiseen on osallistuneet useat tällä alueella toimivat yritykset. Olikohan tässä 7 kappaletta, siis isoja toimijoita, Pölkky, Finavia, Kuusamon Juusto, KTK, muutamia mainitakseni. Ja tarkoituksena on alusta asti ollut, että kun tämä suunnitelma valmistuu ja se valtuustossa hyväksytään, niin sitten perustetaan seurantaryhmä, jonka tarkoitus on päivittää tätä suunnitelmaa tarvittaessa ja seurata sen toteutumista, siis toimeenpanoa. Ja nämä työhön osallistuneet toimijat ja ohjausryhmään osallistuneet toimijat olisivat luonnollinen yhteydessä tähän seurantaryhmään myöskin. No, pohjavesien suojelu sinänsä perustuu tietenkin aika monenkin lakiin, mutta siis päällimmäisenä on tämä pohjaveden ehdoton pilaamiskielto, joka on ympäristönsuojelulaissa. Ja vesilain mukaan kaikenlaiset vesitaloushankkeet täytyy altistaa lupaharkinnalle, jos ne voivat muuttaa pohjaveden laatua tai määrää, eli jos on epäilys, että se saattaisi olla mahdollista. Toisaalta sitten on tällainen melko tuore laki, laki vesihoidon ja merenhoidon järjestämisestä, joka tuli viime vuoden alussa voimaan, eli suurin piirtein samoin aikoihin, kun tämä suunnitelma kuulutettiin. Niin sen mukaan, tai siellä sanotaan, että kunta voi tällaisen suojelusuunnitelman laatia, se ei ole pakollinen, mutta näinkin riskialttiilla ja tärkeillä alueilla, kun Kerhokylän pohjavesialue, niin se on todellakin tarpeellista. Ja se voidaan tämän lain mukaan laatia yhteistyönä muiden toimijoiden kanssa, ja tässä on nyt sillä tavalla toimittukin. No, lain mukaan tässä suojelusuunnitelmassa olisi tarpeen mukaan oltava seuraavanlaista sisältöä, eli tietoa alueen pohjavesiolosuhteista, pohjaveden tilasta sekä nykyistä suunnitelmasta maankäytöstä, tiedot alueella sijaitsevista vedenottamoista ja alueen pohjaveden merkityksestä vedenhankinnan kannalta, eli kuinka paljon sitä käytetään vedenhankintaa. No, sitten tuo 4. kohta, että täytyisi olla tiedot tilanteista toiminnoista ja arvio toimenpiteistä varan
monesta muusta merkityksen seikosta. Ja mä en nyt tässä alustuksessani mene sen tarkemmin tämän suorituttamaan sisältöä, mutta totean vain, että nämä kaikki kohdat siinä on tulleet läpikäydyksi ja huomioitetuksi. Ja kun sitä siihen tutustutte, niin tiedätte, että se perustuu tähän lakiin, että miksi tällaisia asioita on siinä tarkasteltu. Ja tuo kohta 3, että siinä voi olla tiedot vedenottavuuden suojelua koskevista päätöksistä. Joissakin suunnitelmissa muussa kaupungissa niitä on, mutta tässä tähän niitä ei ole liitetty. Saattaa olla, että niitä on ollut niin suuri määrä, että sitä ei ole haluttu tai ehditty tehdä, mutta ne päätökset toki ovat olemassa ja tarvittaessa koottavissa. No, tässä on sitten yksi sivu tästä suunnitelmasta, jossa näkyy tämä Kirkonkylän pohjoisen alueen keskeisin alue. Ja yksi tämmöinen ajankohtainen toiminto täällä on tietenkin lentokenttä, joka kulkee tässä lentokentän kiitolata. Ja tuo punainen vyöhyke tuossa on tämmöinen vedenottavuuden lähisuojavyöhyke, eli siis kaikkein tiukimmin suojelua tarvitseva pohjavesi alueen osa. Ja toisaalta sitten mustalla rajauksella näkyy pohjaveden muodostumisalueen raja. Ja sitten tämmöisellä kakkoviitotuksella näkyy pohjaveden asuhalpohjavesialueen suojavyöhykkeen raja. Eli nämä ovat tämmöisiä erilaisia rajoja, mitkä käyvät tästä suunnitelmasta ilmi, ja ne ovat tästä nyt sitten saatavilla kaikkien niiden tahojen viranomaisten käyttöön, jotka niitä toiminnassaan ja siis luvaharkinnassaan tarvitsevat, muun muassa ely-keskus ja aluehallintovirasto. No niin, siis tähän loppuun sitten haluaisin vielä, mutta meillä on se ajankohtaisia asioita, että nämä suunnitelmat on vuonna 2014 valmistunut ja se on siitä asti ollut olemassa. Ja senkin jälkeen on toki niin kuin asioita tapahtunut ja monet niistä toimenpidesuosituksista, mitä sen suunnitelmassa annetaan, niin on jo toteutettu. Ja se on yksi syy siihen, mikä tässä seurantaryhmä olisi hyvä saada vaikkapa pian koottua ja toimintaan, jotta ne jo tehdyt toimenpiteet saataisiin kirjattua ylös ja suunnitelma päivitettyä niitä osin. Mutta nyt ihan tässä piakkoon on tapahtumassa seuraavanlaisia asioita tässä kuulemassa pohjoisiin suojelun saralla. Nyt on valmistunut sellainen hanke, joka pyrkii yhteensovittamaan kiviainesuolta eli maanestinottoa ja pohjavesien suojelua Pohjanmaalla. Ja tämän hankkeen tulosten esittelytilaisuus on sovittu järjestettäväksi 6. joulukuuta kello 12. Ja siitä tulee tarkempaa tietoa sitten ympäristötoimen kautta. Tarkoitus on muun muassa kutsua tai esittää kutsu tänne maanestinottoa harjoittaville toimijoille vähintäänkin ja erilaisille kansalaisjärjestöille, jotka aiheesta ovat kiinnostuneita. Sitten on tulossa Suomen ympäristökeskuksen aloitteesta tällainen kyselytutkimus Kuusamoon pohjavesien tilasta ja pohjavesien arvottamisesta, johon on sitten tulossa vastaajiksi vakitusasukkaat ja toisaalta mökkiläiset. Ja tämä samantapainen kysely on tehty aikaisemmin Lappeenrannassa, eli Suomen ympäristökeskus on nyt halunnut niin kuin Lappeenrannan vastinpariksi ottaa vähän hieman erilaisen pohjavesialuekaupungin. Ja Kuusamo nyt on niin kuin valikoitunut tähän, ja koska täällä on pohjavedet on hyvässä kunnossa, pohjavesialueita on paljon ja vedenottamoita on paljon, joten Lappeenrannassa on niin kuin jopa turvaudutaan tekopohjaveden käyttöön. Niin he ovat niin kuin vertailla sitä, että miten kansalaiset ja kuntalaiset pohjavesia arvottavat ja suhtautuvat niiden suojeluun kahdessa näin erilaisessa ympäristössä. Ja tämän kyselyn oheen olemme laittamassa tiedotteen kahdessa näytteenotosta kuntalaisille, eli tietoa kuntalaisille, miten he aloitessaan tuo kaivoveteensä erilaisten haitta-aineiden suhteen, esimerkiksi radonin suhteen. No sitten Finavian Kuusamon lentoaseman ympäristölupahakemus on käsittelyssä, sanoisin, että loppusuoralla. Eli sehän on tämmöinen niin kuin potentiaalisilta riskivaikutuksilta on suurin toimija täällä pohjavesialueella. Eli siinä ympäristöluvassa sitten toimilla annetaan erinäisiä määräyksiä, jotka vähentävät pohjavedelle aiheutuvaa riskiä. Ja Kuusamon kaupungin ympäristösuojeluviranomainen on osallistunut tähän harkintaprosessiin, osallistunut muun muassa tähän katselmukseen, joka järjestettiin muutama viikko sitten avin toimesta lentokentällä.
1. Se hyväksyy laillisen Kuusamon kirkonkylän monivesialueen suojelusuunnitelman. Kohta 2. Suojelusuunnitelmalle perustetaan seurantaryhmä ja pyydetään Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskusta, Kuusamon energia- ja vesiyhdyskuntaa, Oulun Koolismaan pelastuslaitosta sekä suunnitelman laatimisessa mukana olleita yhdistysryhmän edustajista seurantaryhmää. Ja kohta 3. Kuusamon kaupungin edustajista seurantaryhmää nimeltä ympäristötarkastaja Raisa Nikula. Ja tästä avaan keskustelun. Valtuutettu Mustonen. Kiitos puheenjohtaja. Tässä yhteydessä kysyisin tuosta Vuorovientien varressa olevasta vanhasta kaatopaikasta, että aiheutuuko siitä minkäännäköistä riskiä, kun viime keväänä panin merkille, kun... Kiitoksia. Niin kysyin tästä vanhasta kaatopaikasta Vuorovientien varressa, aiheutuuko siitä minkäännäköistä ympäristöriskiä, koska viime keväänä siellä ympäristöladulla Kolvangin ja Myllylä-alueen välissä niin oli aikamoinen hajuhaitta, joka tuli siitä purosta, joka tulee sieltä entisen kaatopaikan lähellä olevasta lauttalammista. Niin pesikö meillä jonkunnäköinen ongelma siellä vai mistä se haju tulee sinne latuvarteen? No niin, kiitos. Tässä oli ihan selkeä kysymys. Ja olisi ollut hyvä, että olisi kumppaja täällä ollut, mutta vastaa sieltäkin näyttäviin. Joo. Meille ympäristövalvontaan ei ole tullut tästä minkäänlaista ilmoitusta tästä hajuvaikasta, että valitettavasti emme ole tästä lähteneet tutkimaan, koska emme ole siitä ole tietoisia. Mutta siellä alueella on runsaasti pohjavesiputkia, eli putkia, mistä voidaan ottaa näytteitä pohjavedestä tarvittaessa. Otetaan selville, onko siitä aiheutunut pohjaveden pilaantumista. Eli jos tästä saamme tarkemmat tiedot tuonne ympäristövalvontaan, niin voimme mahdollisesti käydä tarkistamassa näitä putkia ja niiden vedenlaatu. Niin, kiitoksia. Sitten valtuutettu Kläkki. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, kiitos Raisalle ja hyvästä esityksestä ja hyvä, että tämmöinen kokonaisvaltainen selvitys on ja sille perustetaan seurantaryhmä. Tässäkin niin kuin muissakin asioissa kannatan kansalaisyhteiskuntaa, jossa kaikki mahdolliset tahot osallistuu palavereihin ja kokouksiin ja neuvotteluihin ja sitä kautta niin tässä pitäisi olla kohdassa 2 niin myös kansalaisjärjestöjen edustaja mukana. Että esitän, että siihen kohtaan 2 niin nimetään kansalaisjärjestön edustaja, esimerkiksi Kuusamon luonnonystävistä tai jostakin muusta kutsutaan edustaja tähän mukaan. Että tämä on vaan seuraa tämän suunnitelman toimeenpanoa ja onko siellä ongelmatilanteita niin kuin tämmöisiä, mitä kansalaisyhteiskunnan kentältä voi ihmiset huomata, että jossakin niin kuin esimerkiksi tässä tuli Mustoselta kommenttina esille, niin vastaavalla tavalla niin on myös kansalaisyhteiskunnan edustaja siellä. Että esitän tähän, että Kuusamon luonnonystävillä olisi paikka myös tässä seurantaryhmässä. Tämmöinenhän on hyvä yhteiskunnan käytäntö, että kaikki osapuolet on aina mukana veneessä. Niin, kiitoksia. Muita puheenvuoroja en havaitse keskusteluun. Ja kirjallisena kiitos. Ja nyt sitten keskustelu tästä asiasta päättyy. Ja keskustelun kuluessa Blöt on esittänyt kirjallisena. Keskustelussa mukana ja mahdollisesti äänestämässä.
keskustelukulmassa noin esittiin, että seurantaryhmään lisätään kansalaisyhteiskunnan kautta järjestön edustaja, esimerkiksi Kuusamon luonnonystävät. Ja tätä kannatti valtuutettu Hurto ja voi yhteydessä tätä suunnitelmaa pitää tästä äänestää ja esittää numeroitu äänestystä, koska tietenkin pohjaesitys on jaa ja löytyy esitys on ei. Tämä nyt käy kaikille. Aloitetaan äänestää. Ervas Jannu. Ei. Matti. Ei. Pertti. Ei. Flöyt. Ei. Heispanen. Jaa. Entilämättä. Jaa. Hänninen. Jaa. Härkönen. Jaa. Juutinen. Jaa. Kallunki. Jaa. Karjalainen. Ei. Karvonen. Ei. Kemppainen. Jaa. Korjaa. Häkelä. Ei. Käsmä. Ei. Majava. Jaa. Murto. Ei. Mustonen. Ei. Leijan siis. Tuula. Ei. Mäkelä. Ei. Määttä Juhani. Jaa. Mika jaa. Taisto. Joo. Veli. Jaa. Parviainen. Jaa. Poutanen. Ei. Rokkainen. Jaa. Saavukki. Joo. Jaa. Saarela. Jaa. Siikaluoma. Jaa. Säkkinen Juha. Jaa. Osmo. Jaa. Tammi. Jaa. Tuunperi. Jaa. Luovila. Jaa. Turunen. Ei. Tyni. Ei. Törmänen. Ei. Virtanen. Ei. Tierma. Jaa. Kolojärvi. Ei. Miettinen. Ei. Alosaari. Jaa. Ja ääniä 23 ja ei ääniä 19, eli pohjaehdotus on tullut hyvä. Täällä 70. Kolme loppuun. Ja nyt voidaan.